Sund käy Pälvettä siinä kuumentamassa. Vilenius, kiekko päätyy, Erving väistää sinne Sepokin taklauksen, mutta sinne pääsee paikkaan vielä Kajaani Hokki. Tämä peli on 0-1, Niklas Näppi on maalin tekijä. Vähän omituisesti JYP Akatemia menettää kiekon omassa päässään. 6-13 on ensimmäistä erää jäljellä ja Kajaani Hokki menee johtoon. Niklas Näpin maalilla. Katsotaan vielä, merkitäänkö siihen syöttäjiä. Mutta hyvään paikkaan siitä mies pääsee. Siinä itse asiassa yrittää syöttää Vileniukselle vielä kiekkoa Näppi. Vai näinkö oikein? Kyllä, Vileniukselle mies yrittää syöttää. Jaakko Jokinen pääsee mailoineen väliin, mutta sitten lähtee Näpin laukaus. Dennis Saikkosen räpylä puolelle ja näin ollen Hokki menee tässä ottelussa johtoon. Mutta ei onnistu kukaan sitä jatkamaan sisään. Nättinen ampuu ohi maalin. Aleksi Honka vie kiekon syvälle. Topi Nättinen paikka, loistava syöttö! Eikä pääse pistämään JYP Akatemia kiekkoa maaliin. Samu Markkula, hyvä syöttö Sami Nikulle. Niku ampuu, mutta ampuu ohi maalin. Nättisellä nyt kiekko. Mikko Virtanen, häntä koukitaan siinä. Ei tule jäähyä siitäkään. Mikko Virtanen, Topi Nättinen. Nyt vedetään sitten rumasti Mikko Virtanen sinisen päällä kumoon. Ja katsotaanpa sitten, mitä tapahtuu. 6.41. Ottelun toista elää jäljellä. Valtteri Parikkaa marssitetaan jäähyaitiota kohti. Mikko Virtasta talutetaan vaihtoaitiota kohti. Pihalle. 5 minuuttia. Plus pelirangaistus on Valtteri Parikan kohtalo tässä ottelussa. Ja johan alkaa pelissä olla. Niku levittää Nättiselle. Nättinen paikkaan ampuu, mutta ei mene maalille saakka kiekko. Markkula kiekko viivaan Nikulle. Nyt on yhdellä miehellä maila pois. Ville Hyvärisellä ei ole mailaa tuolla puolustuksessa. Sitten pelataan loistava paikka, josta Olli Aitola tasoittaa pelin. Ja peli on 1-1. 4.59 jää kelloon, toista erää pelaamatta. Ja peli on 1-1. Olli Aitola pistää kiekon reppuun. Ja oliko siinä sitten Samu Markkula syöttäjänä? Ei vaan, se on Topi Nättinen, joka syöttää tämän maalin. Ja se oli iso maali tähän peliin. Samu Markkula siinä on toinen syöttäjä. Topi Nättinen kyttää paikkaa. Ville Ymärisellä ei ole mailaa. Siinä on tietysti pikkasen liian vähän aikaa. Sepokillakaan antaa enää mailaa Hyväriselle. Mutta joka tapauksessa Olli Aitola on tämän ottelun tasoittaja. Pälve ampuu, mutta päin Lehtosta. 13 sekuntia jäljellä. Näppi. Pälve. Näppi ampuu ja irtokiekko maaliin. Kajaani Hokki menee 5 sekuntia ennen erän loppua 1-2 johtoon. Ja ylivoima koituu heille onneksi tässä vaiheessa. Saku Mäenalainen pistää irtokiekon reppuun. Ja johan on erä. Hienosti sinne Saku Mäenalainen pistää kiekon vielä maaliin. Ja hyvin Kajaani Hokkikin kyllä pelaa tämän pelin loppuun. Näppi ja hetkinen, Pälve oli tuo ensimmäinen syöttäjä. Ja Näppi, tai siis toinen syöttäjä. Näppi ensimmäinen. Ja näin ollen peli on 1-2. Kajaani Hokki johtaa tätä peliä. Näkee aukon, mistä mennä. Laittaa kiekon rumpuun. Nättinen Aitolalle, Aitola paikkaan. Irtokiekko pyörii maali edestä ja Mikko Virtanen pistää pelin tasoihin, kun 18.53 on ottelun kolmatta erää jäljellä. JYP Akatemia nousee 2-2 ja tekee ison maalin. Ja täytyy sanoa tietysti, että nyt jos joskus on katkeraa kalkkia juotettavana, sillä se on juuri Mikko Virtanen vielä, joka pistää kiekon maaliin ja sanotaan, että varmaan tuntuu Mikko Virtasestakin suhteellisen hyvälle. Sen verran järkyttävä taklaus oli, mistä Valtteri Parikka lähti vitoselle, mutta joka tapauksessa peli on 2-2. Ja tämä ottelu saa todennäköisesti arvoisensa lopun. Korkiakoski. Nyt on pikkaisen jäljessä. Kukon Lehto, Miska Humaloja. Humaloja ampuu, Saikkonen torjuu. Jaro toivoo sinne mennä maali eteen, mutta Honka ajaa miehen pois sieltä. 16.23 on ottelun kolmatta erää jäljellä. Peli on 2-2. Jännittävä peli on kyseessä. Ottelusarjan kannalta aika iso peli.
Mäen Alanen yrittää keskelle vielä pelata. 6 sekuntia varsinaista peliaikaa jäljellä. Ja kyllä täällä vaan jatko eri mennään, kun Erving on jo hyökkäämässä. Kentällinen Jyp Akatemialta jäällä Saikkonen. Nyt jää kyllä pahasti kiekko, Seppelin kilauttaa yläputkeen. Siinä kävi kyllä todella lähellä jatkoaika ratkaisu ja puoli ilmaiseksi. Samuel Salonen iskee vastaan. Rystyltä kiekko alueelle ja maalin eteen ja Lehtonen sylkee sen itse asiassa eteensäkin vielä. Käydäänkö siinä sitten vielä puhelimessa katsomassa? Auringon varmasti se oli kyllä ylärima, mikä siinä oli, mihin tuo kiekko osui. Toimitsijan pöydän eteen. Siitä tulee tämä paikka Christopher Seppelin. Ristikkoon. Taitaa ottaa ylärimaan ja pystyputkeen vielä, mutta maaliin se ei mene. Tämä thrilleri saa jatkua, ellei sitten tule yllätysmaalia. Ei. Ville Hyvärinen kiekkoon, yrittää liimata sen laitaan. Tietysti aina vähän kyseenalaisia omalta joukkueelta kannalta, mutta joka tapauksessa jatkoerä on saatu pakettiin, edelleen 2-2 tilanne säilyy. Nyt sitten Topi Nättinen saa hyvään vauhtiin kiekon, painaa kiekon aina alueelle saakka, mutta mies painetaan laitaan. Sitten on Humaloja menossa tyhjää kaistaa. Se kaista kuitenkin täyttyy ja kiekko maaliin! Miska Humaloja ratkaisee pelin! Ja Tommi Salomaisesti kiekko räpylästä pään yli Dennis Saikkosen vartioimaan maaliin! Ja niin se vain on, että 14-16 kun ottelun viidettä erää eli toista jatkoerää. On jäljellä, Hokki ottaa täältä 3-1 ottelusarjan voiton, kun menee johtoon 3-1 ottelusarjassa. Hoki, kolmas maali 2-3, maalintekijä 31, Miska Humaloja, syöttäjä 6. Voi herranjestas, minkälaisen maalin se lopulta ratkeaa, mutta Miska Humalojalta tietysti ansaittu maali, sen verran ison työn mies teki. Jyp Akatemia ja Kajaani Hokin välisen Mestiksen puoliväli-erässä oli neljäs kohtaaminen ohi ja vuorossa lehdistötilaisuus. Ottelu päättyi 2-3. Toisessa jatkoerässä Kajaani Hokin voitto. Otetaan valmentajien kommentit ensimmäisenä Kajaani Hokki ja Jari Laukkanen. Joo, tehtiin vähän hankalaksi tämä ilta omalla tavallaan. En hirveän tyytyväinen ole tuohon jäähymäärään, mitä otettiin tuossa varsinaisella peliajalla. Ja todella paljon niin kuin tukistan siitä kolmannen erän alujäähystä. Puhuttiin aika isoillakin kirjaimilla siitä jäähykurista toisen erän jälkeen. Ja ei siinä nyt montaa sekuntia mennyt kuin semmoinen puolihuolimaton terille lyönti ja siitä kakkonen kaveritasoihin. Ja sen osalta niin kuin ne negatiiviset asiat, että tämmöinen ilta, pitkä ilta on kuitenkin tuli tässä, niin kyllä niin kuin semmoisella niin kuin mun mielestä ihan pelityhmyydellä omalla tavallaan niin kuin sahataan omaa jalkaa sitten vähän niin kuin poikki, mutta sitten mikä oli hyvää, niin tuohon ensimmäiseen jatkoerään, niin löydettiin kyllä niin kuin pelaamiseen uusi juoni ja se oli kyllä mun mielestä selkeästi meidän erä, se ensimmäinen jatkoerä, ja jos nyt sitten jollain muotoa jotain voi sanoa, että tämmöisissä peleissä joku ansaitsee, niin ehkä sitten sen ensimmäisen jatkoerän pohjalta sitten toi niin kuin voittomaali meille niin oli ehkä jollain muotoa ansaittu, mutta kyllähän nämä niin tasaisia on ja kaksi todella tasaista joukkuetta, että mut semmoinen niin kuin järkevyys ja tiettyjen tilanteiden pelaaminen, niin siinä kyllä taas on oppia seuraavaan peliin, mutta kolmas kiinnitys tähän sarjaan ja ensimmäinen jatkoaikapeli ja voi olla hyvinkin, että on lisää luvassa, että marginaalit on pienet, mutta voitto on tyytyväinen, paljon hyvää siinä pelissä, mutta siihen pelityhmyyteen ja semmoisiin asioihin, niin se on palaverin paikka taas huomenna. Kiitoksia. Kiitos siis Jyp Akatemian Jukka Ahvervi. Kiitos. Mun mielestä meillä oli tänään semmoista oikeanlaista viisautta ja hyvää rytmiä tuossa, varsinkin hyökkäysalueen puolustamisessa ja keskialueen puolustamisessa ja en tiedä ihan tarkkaan noita jatkoerään maalipaikkoja, miten ne meni 5-5 pelin osalta.
Mutta tuota, niin, ihan niin kuin kollegakin sanoi, niin tuota, kyllä tässä huolellinen pitää olla noisten rangaistusten osalta. Että tuota, niin, ei ihan aina kaikki tunnu olevan sellaisia, että tuota, niin pelaatkaan itse ainakin tietää, että mitähän siellä niin kuin tapahtuu. Mutta tuota, niin, hyvää alivoiman tappamista tänään ja tuo viimeinen aika rankka jäähy tuossa, niin saatiin tapettua, mutta tuota, nämä on aina yllätyksellisiä nämä jatkoerät ja tällä kertaa kävi näin. Nyt jatketaan keskiviikkoa kohti ja siellä on meillä seuraava ottelu, mutta on tärkeää vaan palautella ja huoltaa itseänsä ja olla valmiina sitten keskiviikkoon. Kiitos. Kiitoksia valmentajat ja nyt jos on medialla kysyttäviä, niin se on mahdollista, koska niitä ei ole, niin tämä tilaisuus päättyy tähän. Kiitos.